Tänään kuvataan vähän erilainen video. Nimittäin kuvasin tonne mun toiselle kanavalle Jesse Pynnönen, siis missä mä testaan kaikkia urheilulajeja, kaikkea muuta sekoilen paitsi syömistä. Niin sellaisen videon, missä mä näytin, että kuinka paljon mä tienasin vuonna 2020. Ja vähän muutenkin kävin sitä vuotta 2020 läpi sen kanavan näkökulmasta. Koska se oli ensimmäinen vuosi sille kanavalle ja musta oli niin kuin mielenkiintoista katsoa vähän, että miten se on edistynyt. Ja tosi moni totta kai sitten kommenttiosiossa sanoi, että tee samanlainen tästä syömiskanavasta ja mulle ei ole mitään salattavaa niin kuin tämän suhteen, niin miksei niin kuin sitä nyt tänne sitten tekisi. Ruokavideoita on jo itse asiassa kuvattu, ne julkaistaan pikkasen myöhemmin, mutta niitä on siis tulossa. Ja siis tälläkin hetkellä edelleen näiden kahden kanavan lisäksi teen ihan täyspäiväisesti fysioterapeutin hommia. Mä oon tykännyt siitä, että mä oon pystynyt kuitenkin edelleen pitää tämän YouTuben myös enemmän niin kuin harrastuksena ja sellaisena, että se ei ole mun ainut mielenkiinnon kohde todellakaan. Että mua kiinnostaa sisällön tuottaminen sosiaalisiin medioihin tosi paljon, mutta sitten samaan aikaan mulla on toi fysioterapia, mikä mua kiinnostaa vähintään yhtä paljon. Mutta tämän videon mä haluan ehkä tähän pikkasen eri tavalla verrattuna siihen toiseen, ja mä haluan käydä myös läpi 2017 vuoden, mikä oli mun ensimmäinen vuosi, kun mä tein aktiivisesti YouTube-videoita. Mä oon jo ensimmäiset videot tupannut 2016, mutta silloin mä tykitin niitä todella paljon. Siihen aikoihin mä opiskelin fysioterapeutiksi ja tein henkilökohtaisia avustajahommia, tein lähihoitajahommia ja tein paljon YouTube-videoita. En tiedä, miten mä siinä onnistuin ihan niin kuin oikeasti. Nimittäin, tässä nyt tää ei näy niin hyvin, vuonna 2017 mä julkaisin joku melkein 50 videota. Toki ne ei ole ehkä laadulta ihan niin hyviä kuin nykyisin on. Mulla meni tosi paljon aikaa siihen, että mä opettelin edes, miten jotain editointisoftaa käytetään, miten GoProta käytetään, minkä mä ostin viimeisillä rahoillani. Sitten vaan tein videoita, ja se on tärkein asia. Ihan sama, mitä taitoa sä opettelet, tee sitä paljon. Älä yritä olla perfektionisti, kun teet videoita, vaan julkaiset. Eli älä ajattelekaan, että sä teet alkuun oikeasti hyvää materiaalia. Se on ihan ripulia. Se on vuoden päästä ripulia. Se on kahden vuoden päästä ripulia. Se on edelleen ihan ripulia, jos sä mietit sinne pidemmälle ajalle. Mutta, anteeksi. Ja munkin videot on edelleen ihan sitä itseään. Mitäköhän täällä on Ai jumala, Mäkkärin hampurilaishaaste. Se oli ihan älytön. Kauanko mä niitä söin? Yli tunnin reilusti. Se on edelleen mun yksi kovimpia taisteluita. Täällä on mitäs kaikkea täällä on, anteeksi, 2017 puolella? Kilo sipulia. Se on jotenkin feili, se on feili. Hannu Kanerva on sen onnistunut tekemään. Mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä se? Yrittää tehdä uudestaan. Mä oon joitakin tämän vuoden, siis on vanhoja haasteita uudelleen tehnyt. Mä en välttämättä tykkää ihan hirveästi niin kuin kaikkia lähteä uudelleen yrittää, koska sit se olisi vaan jotenkin haasteiden uudelleen yrittämistä. Mutta, mitäs mä oon, ei vitsi, 3 kiloa söin mämmiä. Oli ihan kamalaa, kesti jonkun tunnin. Viime vuonna söin 5 kiloa mämmiä, kesti joku 15 minuuttia. Että on siinä nyt jotain. Ja sama itse asiassa toi cocktailpiirakatkin mä oon tehnyt uudestaan, ja sekin meni ihan paljon, paljon kivemmin. Nytten, kun viimeksi mä sen feilasin. Ja setämiesten Mika Toiviainen, hänen kanssaan 200 raakaa kananmunaa, silloin kun Mikakin treenasi itse asiassa kilpasyömistä, ihan niin kuin oikeasti, tosissaan. Ja Mikasta olisi voinut tulla mitä tahansa. Tästä vuodesta se oikeastaan lähti. Vaikka voin toki sanoa, että on ekat videot tehnyt jo 2016, mutta ehkä niin kuin 2017 vuoden alusta se on aidosti sitten lähtenyt, että mä oon tehnyt
melkein kerran viikossa videota. 2020 mulla oli paljon suunnitelmia, että mä halusin kuvata paljon videoita ulkomailla. Siis tehdä sellaista niin kuin roadtrippia siellä, tehdä ulkomailla eri haasteita ja kaikkea niin kuin tällaista. Käydä eri kilpasyömäreiden kanssa kuvaan videoita. No mutta sehän vähän lopahti, että eihän sitä nyt tapahtunutkaan. Ja mä kuvasin nyt viime vuonna joku 25-30 ruokahaasten videot, mä en nyt ihan muista tarkkaan. Ja ihmiset on kysynyt, että miksi et sä oot kuvannut enempää videoita? No sen takia, että sen verran mua kiinnosti tehdä ruokahaasten videoita. Mutta joka tapauksessa... Ei jumalauta. Jos... Herranjumala. Toi herkkukaakao, oi vitsi. Se oli, mä luulin, että se olisi ollut paljon helpompi. Toi on siis niin kuin, ei se ole tässä, 8 litran. Vetää 8 litraa tollanen kaakao. Ei se ollut siis anteeksi, mikä ihme kaakaomalja. Siis joku, en mä tiedä, sisustusmalja toi taisi olla, tai joku vastahuukku. En mä tiedä, mikä se on. Mutta siis karanteenihaaste oli hauska tehdä. Se on purkitettu hampurilaisia matoja ja kaikkea muu tällättävää. Se oli... Mä en ole ihan varma, onks tässä syötävää. Tän pitäisi vielä säilyä 8 vuotta. Se oli... Se oli ällöttävää. Purkitettu hampurilainen on ihan hirveä. Jos tulee maailmanloppu, niin kyllä mä syön sitä niin kuin suurströmmingiä mieluummin kuin sitä purkitettua hampurilaista, mitä tolla videolla oli. Ei vitsi. Mä just mietin, että onko mä tehnyt mitään oikeasti mielenkiintoista ja hauskaa. Mutta on siis oikeasti on kyllä. Inferno teki paluun. Ai niin. Oh. Mitä tää oli? Mä kuulen. Pusmikuun koko menu ja ihan itse maksoin jokaisen sentin. Pusmikulla ei ollut mitään hajua, että mä teen sitä haastetta. Ja sama oli nyt esimerkiksi toi rollsi. Ihan itse maksoin kaikki. Kyllä. Maailman suurin tippaleipä. Muista, onnistuis mä tossa? Toi oli aivan valtava. Nää siis, mä oon tehnyt, ei vitsi, nää on ollut ihan törkeen hauskaa. Tässä tuli pitkät raot sen takia näissä videoissa, että tässä vaiheessa oli Suomen vahvin mieskisä ja mä halusin sinne keskittyä. Projekti Boksinkaa tehtiin video. Jaakko Parkkalin kanssa taas tuli sitä haastetta, vitsi mulle tuli, vähän pelotti, että kuoleeko Jaakko tossa. Ei, siis oikeasti ihan älyttömän hyvä vuosi oikeasti niin kuin oli. Vitsin hyviä videoita. Siis niin kuin, nyt mä oon innoissani tämän ruokakanavankin tästä tulevasta vuodesta, että mitä kaikkea pääsee tekemään, mitä mä oon jo itse asiassa tehnyt. En tiedä, miksi tykkäätte edelleen katsoa näitä. En tiedä, miksi mä tykkään edelleen tehdä näitä. Varmaanko sitä ruokaa hyvää. Ja sitten tähän on niin kuin se haaste siellä ja sitten se niin kuin luova osuus. On innoissani vuodesta 2021. Sitten siirrytään tuloihin. Ja spoilerina, totta kai YouTubettajat sun muut tekee yhteistyössä videoita yritysten kanssa. Ja niistä on aina, pitäisi olla ainakin maininta. Minä ne hyvin mainitsen aina, jos se on kaupallinen yhteistyö. Varsinkin tänne syömispuolelle paljon tulee tarjouksia, koska paljon on näyttökertoja, mutta en tee kasinoitteen, en tee lähtökohtaisesti mitenkään mobiilipelien kanssa ja sellaisten yritysten kanssa yleisesti ottaen, jotka mä en näe niin kuin sopivan tälle kanavalle. Ja kaupallisista yhteistyöistä saa ihan hyvin rahaa, mutta mä haluan myös, että se ei niin kuin olisi mikään mainoskatko videolla,
vaan että sen saisi jotenkin siihen videoon sisällytettyä sen tuotteen, ja se oikeasti siihen sopisi. Mutta sitten siirrytään siihen, että paljon tienasin näillä videoilla 6,9 miljoonalla näytöllä, ja se on 18 616 dollaria. Minun mielestä toi on kyllä dollaria. Kai se on, en tiedä, ehkä. Näin mä ainakin väitän. Ja tästä päästään siihen, että kuinka paljon näyttökerhoilla keskimäärin Suomessa tienaa, niin se on sinne 2,5 ja 3,5 väliin 1000 näyttökerhasta. Eli ihan, siis mun pitää sanoa, että mä olen erittäin hashtag blessed, kun mä tienaan sivutoimisena, helvetisti aikaa vievällä yrityksellä rahaa päivätöitten päälle tämänkin verran, ja mulla ei ihan hirveästi mitään menoja ole, että pystyn säästämään näistä ihan hyvin, ja erittäin kiitollinen olen kaikista näistä euroista, mitä täältä saan. Tekisin YouTubea joka tapauksessa, todennäköisesti en pystyisi tekemään ihan niin paljon, jos ei YouTubesta saisi rahaa, mutta tämä on aivan älyttömän hauskaa. Mutta kuten huomasitte, niin älkää ruvetko tekemään YouTubea kuitenkaan rahan tähden. Mitäs muuta hienoa täällä on? Ai niin joo. Ja sitten kun kysyttiin, että noista niinku jäsenyyksistä ja premium-tuloista, niin tässä se nyt näkyy. Eli perusmainostuloista näyttävästi 18 tonnia, premium-tuloista 450. Ja maksutulosi. Eli jäsenyydet 114 euroa. Tästä on tullut niin paljon rennompaa ja omalla tavallaan hauskempaa kuin silloin 2017 tai 2018. Silloin teki ihan jäätävää tykitystä YouTubeen, seurasi kaikkea tilastoja sun muuta. Nykyään tämä on, niin kuin, tai varsinkin tämä vuosi oli oikeasti enemmän vaan hauskanpitoa, tein mitä lystäs. Ei sillä, että mä haluaisin vielä jonakin vuonna oikeasti tehdä joka viikko yhden videon, mutta se tapahtuu ainoastaan, jos mä pääsen reissaamaan ulkomaille ja kuvaamaan siellä haasteita. Eli sanotaan nyt tästä tulevasta vuodesta silleen, että mikäli koronarajoitukset pysyy, ei pääse matkustamaan, niin videoit varmaan tulee 2 viikon välein about. Se on aika lailla se aikamääre, milloin niin kuin se videoiden tekeminen on oikeasti vielä niin kuin hauskaa, ja mä haluan tehdä. Jos mä teen kerran viikossa videota, jos mä en pääse niin kuin heissaan ja jotain niin kuin erikoista tekee siinä videolla, niin sit se on vähän rupeaa olemaan pikkasen sitä pakkopullaa syömisen suhteen. Toki tykkään tehdä videoita sitten tuonne toiselle kanavalle, eli jos jonkun takia tykkäät katsoa sisältöä, mitä teen, niin mene tilaamaan myös se toinen kanava. Tämä kanava ei ole mihinkään kuolemassa.